Hei! Seuraavaksi näytän teille helpon hengitysharjoitteen, joka on hyvin rauhoittava. Ja etenkin jos on kiire hetki päivässä tai tuntuu, että ahdistaa, niin tämä on hyvä tehdä. Tämä rauhoittaa hengitystä ja siinä on vain muutama asento käsillä ja opetan sen teille. Eli tämän voi tehdä istuen, pitkällään, mikä asento on hyvä ja mikä tuntuu sillä hetkellä tarpeelliselta. Ja ensimmäiseksi laita peukalo ja etusormi yhteen ja laske kädet syliin. Muutaman kerran hengittelet rauhallisesti sisään ja ulos. Ulos voit puuskauttaa ihan suun kautta kireydet ja jännitykset pois. Tätä teet muutaman kerran. Mikä tuntuu hyvältä. Seuraavaksi otat peukalon ja teet tämmöisen sorminipun. Laitat peukalon ja muut sormet yhteen nippuun. Ja taas lasket syliin. Ja hengittelet syvään ja ulos. Ja näiden hengitysten aikana voit kuulostella, missä hengitys tuntuu. Missä kohdassa se tuntuu ja miltä se tuntuu. Ja viimeinen sormiasento on, laitat peukalon tänne kämmenen keskelle ja käännät muut sormet siihen ympärille. Ihan rennosti vaan. Ja lasket kädet syliin ja hengittelet muutaman kerran sisään ja ulos. Tämä on hyvä harjoite myös iltaisin, kun käyt nukkumaan. Usein itse teen tätä ja monesti nukahdan tähän, kun peukalo on täällä keskellä kämmentä. Tämä rauhoittaa ja rentouttaa. Toivottavasti saat tästä hyvän olon. Kiitos.